heti tähän. Me tehdään semmoiset välit, että saa ruohonleikkurilla ottaa nuo rikkaruohot tähän. Eli siitä ja painat sen, siitä vaan suoraan ja painat sen silleen syvälle. Hyvä. Vielä vähän. Hyvä. Onko hyvä? On erittäin hyvä. Se on. Ja sitten toinen tähän keskelle. Ja sitten viimeinen kilometri. Tähän. No siis useammalta niin on kumpi oli niin 4 vakkoa. Joo. No niin. Tee tuota kommenttia. Onko tämmöistä tuonne? Niin. Ääni. Niin mikä? Siis tuo. Niin. Mikä se on? Äimä. Mikä? Mikä se tuo Auron nimi on? Se äimä vai? Miksi sitä sanotaan? Äi. Niin on se äi. Äi. Otapas millaisia nämä on. Mikä se niin? On. Kaupan perunat. Mä sain nyt niin kun vaikka pitää laittaa pappua tänne ollenkaan, niin Eijan kastiin, naapurin Eijalta, niin mä mustaa perunaa, se mitä on just mulla on itänyt siitä, että mä laitan Ampariin. Niin. Niin, siihen. Laitetaan tähän nämä tuohon. Eikö he tuonne? Sinne. Niin, tämä on muutenkin. Mullahan ei ole päätetty nyt aromikä unohdin. 20% akkua. Mulla on. Ai onko? On. Eikö sinä ole normihusti? Laite. Mitä? Siis laite. Ei usti se. Ei. Niin. On mulla. Niin onneksi. Sillä kun soitettiin eri, tai laitat viestin, niin eri oli, jos soitti mulle, niin se oli ostaa Samulle, jos käy niin 30 matkaa, niin siihen pöydän alle niitä laattuja ole. Minä täällä on, mitä sinä haluat? Mä sanoin, että sinä, kun maksat sitten. Montako näitä meni, niin minä sanoin, että 80 kanssa, niin se on 36 kappaletta. Niin. No, jos ajattelet, että 10 12 kappaletta, niin ei se pahaa. Ei ole. Ja niitä ihan hyvän näköisiä, näytti vielä semmoisilla vähän. Paljonko se on potu istuttu, niin tuossa? No se on tuossa apittuven Tuossa sanoo eri, että jos ämpärin laittaa, niin se on hortominen. Niin sanoo, että ensin 10 senttiä se idun päälle, että just peittyy tai tulee idu ja se rupeaa nousemaan niitä uudestaan, että ei, että sillä tavalla eivät viheä. No niin, niin on. Mutta ei siinä se on niinku tuohon kyllähän siinä on tuossa homma. Justiinsa sen verran meillä näitä on, että saadaan näin 3 Minulla on muuten ollut ikään näitä kolmioiden sorttia, ne on tyyppiä, että mitä. Mitä tämä on? Tässä on 3 lajia. Tässä on Timmo, Lapin kulkulla ja Rosa. Joo, mulla on Sydneyä ja Timmo varmaan. Joo. Minä etin sulle. Mutta ne on semmosia pikkusia on ne, mitkä, eiköhän ne sitten, ne ei oo kiitteetkään. Minun hyvä maku. No sehän meni näin. Niin suoraanhan ne on mennyt. Sieltä laitat sitten. Miten Heino sinä oot jaksanut muuta? No niin. Eihän mulla mitään ole.
Ei ole nyt tullut onneksi. Vähällä ollaan päästy onneksi. Ristikoita. Niin, olihan jokista minä mukana, kun ostettiin niitä. Ja siellä eri otti mulle synttäräläisen suosikki, siis muistatko suosikki sen rokkin sen? Niin vielä oli suosikki ristikko. Niin joo, minä huomasin kanssa. Oli Niin eri otti mulle semmoisen. Joo. Ja ajattelen, en mieti 20 elämäkseni tehnyt musiikkia ikään, niin en tiennyt yhtään näitä portion, niinku näitä nykyrokkareita, niin en tiennyt ollenkaan. Eikä ne ole portion poistaa nykyrokkareita. Ajattelin, piti googlettaa niiden nimet, kun ne oli kaikki niinku mitä aapoja. No nytpä siinä. Tuohon vielä tänne mahtuu tähän. Joo, niin on. Eli me tänne mahtuu vielä tuosta on. Kun Erjalla aina, että ei se olisi ennen 10. kesäkuuta, niin Eeva täti nyt, että joo, siis meillekin niin, mutta se on kuulemma ollut, että joo. sanoo, että 6. kesäkuuta, että pottua ei sellaista ennen. Joo. Niin se on, minä tiedän se, että No mietin, meillähän on ollut jo kuukausi sitten jo. joo, ja meillä jos isä olisi, niin ilmoitarkka alkaa silloin sitä päivää. Mutta Jussihan, niin kuin isähän, se muutettiin Koivujärveltä Soinintielle, niin ensimmäisenä se teki tuon siis kasvilla. Joo. Katsotaan, mulla on retiisit jo melkein, ne on kasvanut jo ihan isoksi. Mitäs sulla enää on tuolla kasvanut? Eikö tuolla kasvihuoneessa? Tommattia. Salaattia, tilliä. Persiljaa. Ei ole persiljaa. Eikö ole? Ei ole. Sitten on eli salaattia, tilliä, lehtikaalia, porkkanaa. Ja sitten on sitä, mikä se nyt oli, retiisiä. Joo. Niin. Retiistä mulla on lähtenyt kasvanut, mutta porkkana ei ole. Salaatit on laittanut 4 eri salaattia, jotka Itämaastakin, mitä niin ne lähti tietää hirmuvauhtia kasvamaan ja tuolla se kumpparilla menee kyllä melkein paremmin kuin minulla. Sipulit on lähtenyt hirmuiksi. Ne on lähtenyt kasvamaan kunnolla. Niitä samoja mitä teille juttuja semmoista. Joo. Niin. Niin käy kasvamassa. Niin, on siellä vähän noussut. Minä hoidan tämän, niin voitte mennä vaikka kahtomaan. Joo, mennään. Niin. Myllyahon palveluiden rapaisen. Niin ajattele, Hannu, se kävi sunnuntaina. Se asuu Kuopiossa siellä. Mikä se? Järvi.
Niin 2 omenapuuta ja